oli? Mikä löytyi? Mitä muistat itse tilanneesi? Tässä kasassa pitäisi olla mulle alushousuja ja lippalakki. Sä rikkää herttinen. Hei ja tervetuloa uuden videon pariin, jolla ensimmäistä kertaa koskaan tällaisessa vlogimuodossa esiintyy aviomieheni Asmo Noronen. Ja hän on suostunut mukaan tähän kyseiseen videoon, koska meillä on paljon avattavia paketteja. Asmo, mitä nämä paketit ovat? En minä tiedä, mitä sä oot tilannut. Asmo, tässä on kyllä myös sun tilaamia. Ei joku muutama. Ja nämä on siis kiinalaisista nettikaupoista tilattuja pikkupaketteja. Niin sanottuja nyssyköitä. Niin kuin postin edustajat sanoo halventavasti. Postiparka, joka joutuu näitä lajittelemaan näitä nyssyköitä. Mun vuoro ekana. Mitä tässä voisi olla? Ensimmäinen ostokseni. Mikä tuo on? Se on tommonen linssi niinku tossa nytsi. Oi hemmetti. Tiedätkö, kun joskus näillä kestää sieltä Kiinasta tulla, niin unohtaa mitä on ostanut. Ja tuossa kännykässä, joka kuvaa tätä videota, on kiinni semmonen Tubeconin laajakuvalinssi. Mutta näköjään olen tilannut kuukausia sitten myös Kiinasta sellaisen, mutta hei! Ei mä sain laajan. Hei, tässä on myös toi makro. Tällä mä voin ottaa Instagramiin lisää kukkapornokuvia. Tämä on todella tarpeellinen väline, testaamme sen pian. Okei, eli mä sain Tubecon linssin. Joo, sun vuoro. Alushousuja. Millaisia alushousuja, Asmo, tilasit? No onpas hilpeän värisiä. Aika monet. Kahdet. Ja paljon ne maksoi? Trophy Boy-merkkiset. Olisiko nämä maksanut 6 €? Onko ne aidot Andrew Christianit? Mä en usko, että nämä on aidot Andrew Christianit, vaikka tämä lukee Andrew Christian. Mutta missään siellä kaupassa ei sanottu, että ne olisi Andrew Christianit. Asmo, voitko laittaa nyt jalkaasi nämä alushousut ja näyttää meille, miltä ne näyttävät päälläsi? En voi. Okei, okay. Seuraava paketti. Hei, tää on se sun panssarilasi. Varos nyt. Okei. Hei, siis kun mä oon aika tohello ja kännykkääni niin siis aika usein telon. Ja tällaiset panssarilasit siis maksaa jossain gigantissa monta kymppiä. Niin tää maksoi kiinalaisessa nettikaupassa muistaakseni 1 €. Nyt ja kuljetuskulut 3 €. Joten tää nyt ainakin näyttää ihan sellaiselta oikealta asialta. Ja täällä on kaikki pyyhintäjutut, että menee oikein. Noniin. No, Asmo avaa nyt yhden mun paketin, koska näitä on tullut enemmän mun nimellä, mutta olen tilannut asioita myös Asmolle. No joo. Sitä paitsi kun täältä tilaa, niin joskus koot ei ole ihan kohdallaan. Esimerkiksi meidän häihin tilasin valkoisen miesten pukuliivin kokoa XL ja se ei silti mahtunut mulle. Se oli semmonen Barbin kokoinen. Mutta nää on vähän yllätyksiä. Oi, mikä löytyi? Mikrofoni. Lostin lavalier mikrofonille nappimikin, jollain se minulla kyllä jo on. Tää kyllä tuntuu ihan lelulta. Näytä. Ei on niinku rodenvehje, mikä tässä on mulla olkapäässä. Tän. No niin. Mun vuoro. No avaas nyt. Kameralusta, siis täsmälleen tommonen. Tässä on siis, tää on tämmönen todella notkeajalkainen kamerajalusta. Ja nyt, onks tää jo rikki? Ei. Niin, nämä on myös tosi hyviä lentokoneessa. Nyt vinkki, koska kun tähän kiinnittää selfie-tikusta ottamallaan telineellä kännykän ja sen laittaa siihen edessä istuma penkkiin kiinni, niin siitä on tosi kiva katsoa televisio-ohjelmia, koska se pitää kädessä sitä koko ajan niin kuin rasittavaa. Eli tällaiset tripodit toimii myös siinä tosi hyvin. Sun vuoro. Paljon makso. Olisiko tää ollut 5 € vähän kalliimpi? Aitoa poliuretaania. Tuntuis oikein koko. Aika fettari. Tilasin tän kun edellisestä sanoit niin. Onks tää? Jaha, mun vuoro. Tässä on se mistä mä äsken puhuin. Eli tää on kätevä väline. Tähän saa sen kännykän, minkä tahansa mallin, kiinni tommoseen telineeseen. Esimerkiksi voi kuvata videota, kuten nyt, tai sitten sinne lentokoneeseen niin katselutelineeksi. Edellisen se rikkoo, kun se ruuvasi liian tiukalle, kyllä. Niin kuuluu räksi. Eli nämä ei ole mitään niin turhia ostoksia, vaan tämäkin edellinen meni rikki, joten ostin uuden. Tuo viimeinen. Lisää alushousuja.
Asmo, miksi sinä tilaat alushousuja tää koko ajan? Tää on sun tilaama. Mutta luultavasti sulle. Vai mahtuuko ne mulle? Voisiko ne mahtuu mulle? Onpas värikkäät. Herttinen. Nää on kyllä sun tilaama. Ne on Asmo lahja sulle. Mitä? Kiitos paljon lahjasta. Totta, Asmo, miksi homomiehet ostavat paljon alushousuja? No ihan samasta syystä kuin heteromiehet. Niitä kuluu ja hyvät alushousut on vaan niinku mukavia. Ja on siinä ehkä se, että ehkä siellä kiinalaisessa nettikaupassa nämä kyseiset alushousut oli jonkun aika kuuman kundin päällä. Niin. Ja, nyt, ja aina pitää olla hauskannäköistä alushousut, koska jos joutuu sairaalaan, niin ei kuole häpeään, jos on rumat ja kulahtaneet. Et kuole. Ei nyt kuulu siihen kategoriaan. No niin, mutta tämä oli elämäni ensimmäinen unpacking-video ja Asmon ensimmäinen vlogi koskaan. Jumala. Jos tykkäsit tästä, peukuta. Jos et, laita peukku alas ja kommentoi alle, onko nämä turhuuden markkinat vai oliko ostokset sun mielestä hyödyllisiä. Mutta hei, nytten ensi videoon ja me ryhdymme sovittelemaan Asmon uusia alushousuja. Sillä välin muista rakastaa itseäsi. Moikka! Jos mä menen näin jalassa geirobikkiin, niin pojat nauraa mut pihalle.